Moikka! Olen Vilina, 30-vuotias. Ja tälleen aamuraikkaana päätin tehdä teille videon. Siis kokemusta löytyy asiakaspalvelutyöstä, mutta se ei ihan ollut se... No asiakaspalvelutyö on joo mun juttu, mutta siis se itse ravintolahommani ei ole taas ollut. Ja mä toimin siis ravintolapäällikkönä tuossa hetken aikaa. Ja nyt olisin alanvaihto. Et mä kävin tuossa vapaa-ajallani opiskelemassa itselleni ripsien pidennysten sen koulutuksen. Ja oon nyt sitten tehnyt mun lähimmäisille ja kavereille. Ja omasta mielestä teen ihan hyvää jälkeä. Voin niistä kyllä laittaa kuvia, jos halutaan. Ja ehkä se, että miksi mä lähdin hakemaan nyt tähän koulutukseen, on se, että mä haluaisin laajentaa sitä mun oppimista ja niinku taitoa niinku kaikkeen muuhunkin. Eli siis ehkä ei toi hiuspuoli kiinnosta niinkään, mutta olen vapaa kaikkeen, voin kokeilla toki. Mutta siis nää niinku kosmetologia, esim. Microblading tai kynsien laittaminen ja kaikkea niinku, no näitä pidennyksiä ja tämmösiä, niin niihin niinku haluaisi ehkä enemmän sellaista niinku, tiedätkö, varmuutta ja sit sellaista niinku taitoa, että missä lähtee tekemään. Ja mulla on suunnitteilla siis yrittäminen tulevaisuudessa ja tää antaisi mulle hyvän pohjan sitten siihen. Ja niin. niin. No siis joo. Ei tää nyt oikein muuta voi sanoa. Siis mä toivon todella, että mä pääsin teille kouluun ja niin pääsin elämässä eteenpäin. Ja tässä on nyt koittanut hakea näitä koulutuspaikkoja itse kun asun Tampereella. Niin sitten tää takki kuulosti parhaimmalta vaihtoehdolta. Ja joo. Ei kai muuta. Niin. Mä valmistuin ainakin merkonomiksi. Siis merkonomikoulutuspohja löytyy. Mutta siis nyt en olisi siis oikeasti todenteolla. Mä oon tässä nyt vuoden haaveillut siis siitä, että lähtisi tähän kosmetologipuolelle. Ja niin kun lähtisi oikeasti toteuttaa sitä, mitä oikeasti haluaa. Ja niitä haaveita. Ja mä toivon todella, että pääsin haastatteluun. Kiitos teille.